Mä näin unta, että mun kaveri muuttui mukiksi. Niinku mukiksi. Tätä mä oon saanut kuunnella tosta aamukymmenestä asti. Mitä lähtee kesäteatterin promokuvauksiin? Voisi olla enää. Miksi me ei voida nukkua vapaasti? Hyvää huomenta, rakkaat ihmiset. Huomenta. Hyvää huomenta. Hyvää huomenta teille siellä. Oikein hyvää perjantaita kaikille. Mä oon virkeä tänään. Mä en tiedä miksi. Tänään piti mennä siis pyöräilemään kaverin kanssa uudella pyörällä. Katsotaan mitä keksitään tänään. Siihen, kun mun seinä oli aina niin autojen näköinen ja nyt päätin liimata sille tälleen valonkuvia. Mun mielestä on ihan sikakivan näköinen. Tänään mulla on vähän tällaiset laineikkaat hiukset, koska mulla oli yöllä letit päässä. Et mä alan nyt suoristaa hiuksia. Tänään on vapaa päivä ja vapaus tarkoittaa mulle sitä, että voi tehdä ihan sitä, mistä itse tykkää. Oikeesti se on vapautta parhaimmillaan, että saa olla yksin kotona. Täällä ei ole ketään täällä talossa. Tää talo on kokonaan minun. Aivan parasta, kyllä. Mä voin hyvää vaatteet ja sit mä oon nyt lähes treeneihin. Mä oon jotenkin tosi tarkka mun vapauden tuntemuksesta tai siitä, että mua ei rajoiteta. Joo. Aion tehdä jotain, mitä kukaan ei ole aikaisemmin tehnyt. Joten eiköhän ruveta toimeen. Kyllä leffan kattominenkin voi olla mielenkiintoista. Mä katson tän loppuun ja sit mä teen jotain muuta. Näin, mä lähden nyt. Täällä on selvästi pari muutakin menossa. Korkea Sahre, täällä on porukkaa. Nyt mä vapautan tän pallon. Here we see. Ei tykkää kun sitä kuvata. Mulla ei yhtään sellaista bussimatkaa, tai oikeastaan mitään sellaista matkaa, missä mä olisin ilman kuulokkeita ja ilman musiikkia. Musiikki on sellaista niinku vapauden tunnetta, että musiikki tekee sellaista niinku hyvää fiilistä aina. Kuuntelen musaa, hei! Niin, eli nyt lähtee seikkailumatka ympäri järvenpäätä käyntiin Nikon kanssa. Niko, leikki kuollutta. Niko ei kiinnosta. Nyt tuntuu semmoset lukitut, mut heti kun pääsee vastaan, niin kyllä se vapaus koittaa sitten. Vapaus on sitä, että sä saat pukeutua mitä sä haluut, sä saat käyttäytyä periaatteessa mitä sä haluut, kunhan sä et häiritse muita. Ja vapaus on vastakkainen sana kahleudelle. Kahleus. Kyllä vain. Yeah, before you wreck yourself. Chickity check yourself before you wreck yourself. Okei, sä tulee ihmisiin. Vapautta on tosi monta erilaista. On sitä poliittista vapautta ja sitten on sitä filosofista vapautta. Ja sitten on bonsai-puut. Ne ei kyllä liity tähän mitenkään. Vaan mulle vapauden tunteen tuo se, että sä saat tehdä just sillä hetkellä just sitä juttua, mikä sua huvittaa. Mä päätin lähteä kävelemään metsään, koska mua huvitti ja mä oon vapaa tekemään niin. Tosi hyvä juttu. Ei kyllä uskois, että olen keskellä Helsinkiä, kun katsoo ympärilleen. Minä kuulin karhun karjunta. Nyt minä oon Turustavan kimeen päällä. Täällä on tähän aikaan niin oikeasti paljon eri lintuja. Ja kaikki just laulaa, kun on soidin aikaa tälleen. Täällä on valmiiksi näin hienot musiikit.
Kuulitteko? Täällä on tollanen kuin pöllö. Mä puhun teille vapaudesta. Mä puhun tästä pikkusen vakavemmin, koska monet mun videot on ollut aika lailla pelleillä, mutta tää on tosi vakava aihe. Ja mä haluan puhua teille tästä vakavasti. Onko tää ehkä kauneinta, mitä elämässä on? Se, että niinku voi olla vaan luonnon keskellä ja katsoa tätä kauneutta, mitä oikeesti enää on hirveesti nää. Minnu kiusatti esimerkiksi pyöräilykypärän käytön takia. Ja se on jäänyt minun muistiin, en muista sen elävästi sen tilanteen. Koko luokka nauroi siinä tilanteessa ja vaikka se ei niinku tunnu välttämättä isolta asialta, niin koulukiusattuna pikkusetkin asiat saattaa olla se, mikä niinku jää kaivamaan. Kattokaa paljon tuolla on lintuina, vaan pyörii tuollaisessa ympyrässä. Usein puhutaan, että linnut on niitä kaikkein vapaimpia. Joo, koska lentämisen taito se on mun mielestä sellainen, mikä olisi aika ihan mukava. Se voisit mennä ihan mihin vaan. Lentäminen olisi niin siistii. Se olisi niin ihanaa. Liitää vaan tolleen. Syy, miksi mä kerron tän, on se, että kiusaaminen on minun mielestä vapauden riisto. Sulle ei määritetä, että sun pitää uskoa tiettyyn uskontoon tai sulle ei määritetä, mitä sun pitää näyttää, mitä vaatteet sun pitää käyttää. Sanoisin, että me ollaan täällä Suomessa ja jotenkin nuorena tosi vapaita. Meitä ei paljon rajoiteta, vaikka välillä siitä voisi tuntuukin, että... Saat luoda itses, sä saat olla oma itses. Ja sitä on mun mielestä vapaus. Se on vähän niin kuin kiusaamisessa, että vaikka sä pyydät anteeksi, että mitään, niin sä saat, et saa koskaan poistettua niitä sanoja, mitä sä oot sanonut siitä toisesta ihmisestä. No please, hei, älkää tehkö tätä. Sitä on niinku, eikö joku haluu roskata luontoa? Toisaalta sit on myös velvollisuuksia, ja sun pitää täyttää ne velvollisuudet, että sä voit olla vapaa. Mutta ehkä kaikkein eniten mä tunnen olevani vapaa silloin, kun mä teen jotain vauhdikasta esimerkiksi. Sinä oikeasti pestä mun meikkejä, mun on vaan pakko nyt jatkaa unia, että mä saan nukutuksi. Öitä, öitä, öitä. Nyt mä en nukkumaan. Hyvää yötä. Vapaus. Öitä,